Terve terve! Tällä kertaa ajattelin esitellä ja arvostella Hilleberg Anaris-teltta. Tämmönen pakattuna ja tosiaan puristuu pienemmäksi. Itse on tuo Hilleberg hommannut 2020, eli nyt on niinku 5 vuotta ollut käytössä. Silloin teltta maksoi jotain 700 pintaa, nykyään taitaa olla 800 €, eli aika kallis kapistus kyseessä. Katsotaanpas miten tää pystytetään ja puhutaan noista spekseistä sitten enemmän, että mitä on materiaalit, paljonko on painoa ja mitä mieltä on teltasta. Näin toimitaan. Itse on lähtenyt sillä liikkeelle, että levitän teltan tähän maahan ja kiinnitän toisen pään ensin ja sitten toisen pään. Eli tähän niin kuin normaalisti teltta pystyttää. Täytyy sanoa tästä teltasta, että minusta tää on suhteellisen helppo pystyttää. Pystytyspaikka saisi olla tasainen, niin kuin nyt yleensäkin teltalla, mutta tällä teltalla se vähän vielä jopa korostuu. Että siitä tulee vähän semmonen epämuotoinen, jos alusta ei ole tasainen. Tänne on kulumiin lisännyt tämmöiset värilliset narut. Tää on musta tää pohja, niin hämärässä on vaikea nähdä missä se on se kiinnityskohta. Niin semmosen pienen lisäyksen on itse tehnyt. Kiilot, mitkä mulla on käytössä, niin Fjällrävenin kiilot. Itse en välittänyt näistä Hillebergin omista kiiloista. Otin nuo Fjällrävenit käyttöön. Eli nyt on sivut pohjasta kiinni. Seuraavaksi onkin sitten sauvojen paikka. Eli tässä teltassa ei ole mitään kaaria itsessään. Ja onkin ajatellut, että jos ei olisi näitä sauvoja tapana käyttää, niin silloin tää olisi vähän ehkä hölmöteltta. Kyllähän tietysti saa niitä ultrakevyitä, pystyy tämmösiä palkkeja, teleskooppisia, mutta itse kun näitä sauvoja on vaelluksella käyttänyt, niin tää on siinä mielessä ihan kätevä teltta. Täällä on tämmöistä paksua, hyvin kestävää ainetta tämä sukka, mihin tää vaellussauva aika lailla vaivattomasti sujahtaa. Ja tämän voi kiinnittää täältä jo tämän päähän. Eli nyt en hifistele, en kiristele enkä mitään, pistä vaan pystyy, että näkee minkälainen laitos on kyseessä. Noin, ja sitten samaa toiselle puolelle. Noin, eli sitten vielä sivut kiinni, niin teltta on pystyssä. Ja 50 minä olen valmis maksamaan tästä teltasta lisää, kun tän on tehnyt kullipöderini. Eli siinä on teltta pystytetty. Ja tämähän on 2 ovella, 2 eteisellä. Ja 2 hengen teltta. Itse on tykännyt, siinä on tilaa pitkillä vaelluksilla varsinkin lepopäiviä, jos haluaa teltassa olla omassa rauhassaan, niin täällä on tilaa lukee. Eteisessä mahtuu tekee ruokaa, jos vettä satoa. Kaikin puolin ollut hyvä teltta, ei ole mitään valittamista. Ovi-aukko on järkevästi suunniteltu, eli se ei putoa maahan, vaan se roikkuu vapaana. Ja tilaa on hyvin. Siinä näkee, että pää ei ota lähellekään kattoa. Ja jos 2 vaeltajaa on, niin vaimon kanssa ollaan tässä nukuttu ja hyvin ollaan mahuttu. Että tietysti jos äijäporukassa vaeltaa eikä halua ihan lusikassa kaverin kanssa nukkua, niin ehkä 3 hengen teltta olisi hyvä, mutta tässä kyllä pystyy nukkumaan. Tilaa on 2 makuualustalle ihan hyvin. Ja tosiaan 2 eteistä. Mulla on tapana pitää rinkka toisessa, kengät toisessa. Eli toisesta kun laittaa kengät jalkaan, niin pääsee mukavasti, on tilaa nousta ulos. Ja sitten kun rinkka on täällä, niin tältä puolelta voi aina ottaa tavaraa tai säilyä tavaraa siihen. Että on niinku kätevä ominaisuus tuo 2 eteistä ja ovi-aukko. Ja sitten jos katsotaan tätä lattiaratkaisua, niin tästä on erittäin tyytyväinen. Eli tällä puolellahan tää ei ole kovin korkea, mutta noissa päädyissä se on tommonen 25 senttiä korkea tuo lattia, niin kuin ammenmainen lattia. Ja tämähän pystytetään yleensä niin, että pääpuoli on, niin kuin nukutaan näin päin, niin pääpuoli on vähän niin kuin ylämäkeä, jos on kaltevuutta. Ja 2021 se oli, ei kun 2022 tuolla Kekkosen puistossa. Rautulammella oli yötä. Yöllä iski ihan tajuton ukkosmyrsky, vettä tuli aivan hirveästi, tuuli oli kova. Niin siinä tilanteessa tämä ammemainen lattia, niin se oli ihan pelastus. Eli siellä oli muita telttailijoita, joilla ei ollut tuon tyyppistä. Niin sielläpä tuli vesi, se virtasi ihan niin kuin joki se vesi siinä Rautulammen maastossa. Ja se tuli niiden telttojen sisään. Ja siellä oli kaikki kamat sitten märkänä. Itse säilyin kuivana ja
elossa ja hyvissä voimissa. Sään kestävä, vettä ei ole tullut ikinä läpi. Eli tää on silikoni kyllästettyä nailonia. Mutta joo, katsotaanpas niitä speksejä vielä ja katsotaan, että jos oot ostamassa telttaa, niin kannattaako ostaa tämä vai kannattaisiko ostaa joku muu. Minäpäs kerron vielä siitä. Eli semmonen on Hilleberg Anaris. Mulla on tossa kännykkä, mä vähän lunttaan näitä speksejä. Kirjoittelin valmiiksi ylös, niin materiaalit ynnä muuta. 2 henkilön teltta, ei oo ultralaitti, 1,4 kiloa plus sauvat. Punnihin tuon teltan, niin se oli 1,450, eli 50 grammaa on enemmän. Tuleeko noista kiiloista sitten vai mistä, mutta kohtalaisen kevyt kuitenkin 2 hengen teltta. Sisäkorkeus 105 senttiä, eli mahtuu istumaan meikäläisen mittainen 1,80 senttinen ukko. Hyvin jää vielä tilaa. Pintakankaan vesipilariarvo 5000 milliä, eli se on todella vedenpitävä. Pohjamateriaali 12 000 milliä, eli se on niinku todella vedenpitävä. Materiaali pintakankaassa on Kerlon 1000, eli se on Hillebergin oma nimi. Se on siis käytännössä silikonin kyllästetty nailonkangas. 2 eteistä, 2 oviaukkoa. Tosta pintakankaasta se on täysin vedenpitävä. Sen takia tää kannattaa aina pystyttää niin, että siellä on tilaa tuolla ilman vaihtua. Se on tavallaan ilmatiivistäkin, eli voi olla vähän hankala hengittää, jos se ihan maatavasti pystyttää. Semmonen sekä huono että hyvä puoli on tuossa kankaassa, että märkänä se venyy. Eli jos pystytät sen kireelle, vesisade tulee, niin se lerpahtaa. Ja silloin ei kannata kiristää, tai jos kiristää, niin aamuun mennessä löysätä, että kun se kuivuu, niin se taas kiristyy, että se ei ole kuin viulun kieli sitten soi niin kireellä. Mutta siitä on myös se hyöty, että jos tulee vaikka raesade, niin se kestää sen, kun se joustaa. Elikkä mitä näitä ultralight-telttoja on, mä en muista mikä se materiaali on, laitan tähän. Mutta siinä on se ongelma, että se on tosi kestävää, mutta se ei veny yhtään. Eli raesateen sattuessa niin niitä on sattunut, että siitä on tullut teltasta rakeet läpi. Ja tosiaan, niin kuin sanoin, ammemainen lattia, erinomainen ratkaisu. Todella kovalla vesisateella vesi voi tulla maata pitkin niin kuin jokiin ja tuommoinen ammemainen lattia, niin se estää sen tulemasta teltan sisällä. Tämä on ollut 5 vuotta käytössä, 2020 ostin. Ollut kovissa sateissa, kovissa tuulissa, kaiken on kestänyt. Missään avotunturissa en ole majoittunut, mutta uskoisin, että kestäisi senkin. Ja tämä on Hilleberg Yellow Label, eli sulamaan retkeilyyn tarkoitettu. Ei yritäkään olla talviteltta. Tällä on nukkunut kyllä talvella, ei ole mikään ongelma. Mutta tästä mallista johtuen niin kondensaatio voi olla kova, vaikkakin tämä on 2-kerrosteltta, mutta se ei siis tuuletu tuolta ylältä, niin sehän kerää sinne kosteutta sitten, mutta sehän nyt talvella jäätyy, se ei sillä lailla ole merkitystä silläkään. Mutta jossain kovissa tuulissa puuterilumeessa, niin sehän puskee puuterilumeen tuolta alta ja sehän melkein tulee tuosta verkosta jo läpi, ei nyt ihan, mutta kuitenkin. Että ei niinku ole tarkoitettu talvikäyttöön, mutta pystyy tarvittaessa nukkumaan myös talvella. Ja tämä harjatelttamalli muoto, niin siitä kyllä lumi valuu hyvin alas, että harvemmin jää painamaan mitään. Olen itsekin olettanut, että kondensoi paljon, mutta sen kanssa ei ole koskaan ollut ongelmia. Onko sitten osunut niin hyville paikoille, että kun sehän monesti telttapaikka ratkaisee sitten, että jos on kostea maa vesistön lähellä, niin silloin se voi kondensoida ja sieltä nousee alalta päin kosteutta, mikä tiivistyy sitten kankaaseen ja pahimmassa tapauksessa aamulla kun heräät ja vähän tömätät telttaa, niin se sataa sitten niskaa sitä katosta. Mutta semmoisia ongelmia ei ole minulla ollut tuon teltan kanssa, että aina on ollut kuiva sisältä ja ollut hyvä nukkua. Ja niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin, tämä pystytetään sauvojen varaan. Jos sulla ei ole tapana käyttää noita vaellussauvoja, niin onko järkevää? No, en tiedä. Lähtisinkö kantamaan itse? Ehkä semmonen ultralight teleskooppipamppu tuohon pystyyn, niin silloin olisi ehkä järkeä, jos sillä on todella vähän painoa. Ja tosiaan, niin kuin sanoin, hinta 800 €, mikä on todella paljon. Tämähän on laatuteltta. Eestissä valmistetaan ja tosiaan Hillebergillä on korjauspalvelu, eli jos joku menee rikki, niin Hillebergille lähettää ne korjaa, tietysti maksua vastaan. Joku kuluu loppuun käytössä, niin Hilleberg korjaa ja vaihtaa. Esimerkiksi sisäteltta, jos menee repaaleiseksi, niin siihen pystyy uuden saamaan. Se on niin kuin hyvä puoli. Mutta tosiaan, niin jos katsotaan samantyyppisiä telttoja, eli
harjatelttamallinen 2 sauvalla pystytettävä. Niin 3 tuli heti mieleen vastaavia, eli Durstonin X-Midi, joka on myös 2-kerrosteltta niin kuin tämä. Sitten on Gossamer Gear T2, se on taas 1-kerrosteltta, eli 1-kerrosteltan kanssa sitä kondensaatio-ongelmaa on todennäköisesti odotettavissa. Ja sitten on vielä 3F UL Gear Lanzhan 2 Pro, joka on myös 1-kerrosteltta. Nämä kaikki 3 telttaa on paljon kevyempiä kuin tämä, eli siellä 800-900 gramman pintaa. Tämä on siis 1,4 kiloa, mutta se on aika pieni säästö sit, jos ei muuta niin kuin kevennä. Niin en ole itse sen takia lähtenyt vaihtamaan, enkä lähde vaihtaa ennen kuin tämä on loppuun käytetty. Ja tosiaan 1-kerrosteltan kondensaatio, niin se voi olla ongelma joissakin tilanteissa. Sen kanssa kyllä pärjää, mutta se voi olla niin kuin semmoinen, mikä häiritsee. Noista mainitsemistani teltoista, 3 teltasta, niin mulla ei yhdestäkään ole kokemusta. Tätä X-Midia on katsellut, on ollut samoilla spoteilla telttailemassa porukkaa sillä ja on nerokas teltta. Eli siinä ei sauvattu keskelle, vaan ne tulee molempiin niin kuin reunoihin. Silloin siitä on parempi mennä oviaukosta sisään. Ja siinä on monta muutakin järkevää ratkaisua. Että jos niin kuin itse nyt olisi ostamassa tämän tyyppistä telttaa, niin todennäköisesti valitsisin sen Durstonin X-Mid 2. Eli se on puolet halavempi, melkein kevyempi. Materiaalit käsittääkseni on suunnilleen samat kuin tässä. Ja järkeviä ratkaisuja, eli se on viksusti rakennettu. Tässä ei mitään vikaa ole tässä teltassa, en sitä sano. Todella hyvä teltta ollut. Siinäpä oli Hilleberg Anaris. Ja tosiaan 5 vuotta ollut käytössä. Teltta on edelleenkin kuin uusi. Minkäännäköistä kulumaa ei ole materiaaleissa. Silnylonihan on siitä hyvä verrattuna polyuretaani pinnotettuun kankaaseen. Että silnyloni ei, se silikoni ei niinku hapristu. Uretaanihan ei mene edes montaa vuotta, kun se rupeaa rapisemaan semmoinen hilseenä pois. Että tuo on niinku pitkäikäisempi tuo silnyloni. Ja todella kestävää kamaa, että se on ripstoppia, eli jos tulee pieni reikä, niin se ei lähde repeämään helposti uudestaan sitä, tai jatkaa sitä repeämistä. Silnylonissa on vaan se, että siihen pitää olla tietynlainen paikka, eli siinä ei kaikki tarrat pysy, se pitää olla niinku silikonin paikka, että se saa korjattua. Ja sen verran täytyy vielä sanoa, että tämä ei ole mikään kaupallinen yhteistyö, eli tuo teltta on hommattu ihan omalla rahalla. Ja tuosta Durstonista kun sanoin hyvää, niin sen kanssa ei minulla ole mitään tekemistä. Että se pitää on kokemuksia kuullut ja on käytössä nähnyt, niin minusta erinomaisen viksu teltta. Ja noista 3, mitkä mainitsin aikaisemmin, niin niistä kaikista paras minusta. Ja hinta on niissä kaikissa suunnilleen sama, että siinä ei joudu edes enempää maksamaan. Tämmönen video tällä kertaa. Jos oot telttaostokselle lähdössä, niin siinähän on 4, mitä voin suositella. Tai oikeastaan 2, eli Hilleberg ja Durston. Hilleberg on tosiaan nykyään niin sikakallis, että iteltä jäisi nyt ostamatta, jos pitäisi telttaa lähteä ostamaan. Ja mullahan on noita vaellustunnelitelttoja parikin, vai 3kin. Fjällräveniltä 1 hengen ja 2 hengen ja sitten on Hellsportilta 3 hengen. Ja tämä on minusta paljon kätevämpi kuin mikä vaellustunneliteltta. Eli ekstremeen olosuhteisiin ehdottomasti ottaisin tunnelitelta, mutta kaikkiin muihin niin valitsisin tuo harjamallisen. Se on hyvä. Tässäpä kaikki tällä kertaa. Seuraavaksi varmaan sitten jonkinnäköinen retki, eli Keski-Suomessakin on jo lumimaassa, vaikka marraskuu ei ole kuin puolivälissä suunnilleen. Mutta hyvähän se on vieläkin retkeillä. Ensi viikon loppuna varmaan 1 yö retken lähden tekemään. Tekisin 2 yö, mutta kun on työpaikan pikkujoulut, niin onhan niihin könyttävä. Ja ne kestää kuitenkin sen verran myöhään, että sieltä suoraan en viitti enää retkelle lähteä. Mutta 1 yö retki tässä lähiseudulla jossakin. Tässä kaikki. Jos on teltoista kysyttävää, näistä esimerkiksi mitä minä mainitsin tai mikä minulla on, niin kysy ihan rauhassa. Kerron sen, minkä sitä pystyn kertomaan. Ja ei muuta, seuraavaan kertaan. Moro!